No niin, nyt on tota 2 viikon loma lusittu miellyttävässä lämpimässä Bangkokissa. Kelit on suosinut, vettä ei ole tullut ihan hirveän paljon. Asser on ollut uskomattoman hyvä isäntä. Ollaan saatu asua täällä upeissa puitteissa, käydä omassa uima-altaassa aamuinnilla ja hakee alakerran lähikaupasta herkkuja. Mutta kaikki hyvä loppuu aikanaan. Liikkeelle pitää lähteä. Ja tänään alkaa pitkä ja kivinen matka kohti kylmää pohjoista.
Ollaan saatu tänne pohjoiseen Chiang Maihin 14 tunnin tärisevän junavuoron jälkeen. VR-juniin tottuneelle oli melko karu kokemus, kun VR kulkee suurin piirtein ilmatyynyn tai magneettien päällä, niin tää oli koko 14 tuntia yhtä höyryjyrää. Ei se mitään, tänne on saavuttu ja nyt pitäis lähteä etsiä majapaikkaan. Tervetuloa Chiang Maihinakin, mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset. Vähän rinkka painaa harteita. Mä ajattelin, että se kuuluu vaan tähän asiaan. Niinhän se kuuluu. Semmonen väsynyt, mutta onnellinen. Kyllä tää tästä. Kiva olla täällä pohjoisen viileydessä. Nimenomaan viileydessä. Pekka vaan ravaa täällä. Sillä on niin pitkät jalat, että se aina menee ohi musta ja kävelee jonnekin kilometrin päähän ja sit se odottelee mua jossain vain. Tämmöstä on, kun mulla on näin lyhyet jalat.